Musta ainakin oli ihan mukavaa, että yllättävän rento se tilanne oli, vaikka niin kuin ajattelin, että siellä nyt on niitä työnantajia, mutta ihan mukava oli se tilanne. Opettajat etukäteen neuvoi meitä valmistamaan hissipuheen itsestämme, jotta osattaisi sitten tarvittaessa markkinoida itseämme. Sen lisäksi neuvoi päivittämään CV:tä ja jopa tulostamaan sinne paikan päälle niitä. Ja sitten toki tutustumaan niihin tuleviin edustajiin tai heidän edustamiin yrityksiin. Joo, mullekin jäi mieleen just se, että työnantajat kehotti just siihen, että kannattaa niinku oma-aloitteisesti laittaa esimerkiksi sitä CV:tä ja muuta. Mm. Että välttämättä kaikki työpaikat ei ole siellä niinku avoimissa haussa, vaan että ottaa vaan rohkeasti yhteyttä, niin se. Ja sitten myös tavallaan semmoisen monipuolisen osaamisen kartuttamiseen neuvoivat, että se on niinku iso valttikortti. Kyllä mun mielestä ainakin voi auttaa, että jos siellä on semmoisia hyvin niinku kohdalle osuvia työnantajia, niin semmoisia, jotka niinku just mätsää siihen sinun osaamiseen, niin totta kai se voi auttaa, että kun naama on tuttu, niin on ehkä itsekin helpompi nyt ajatella, että laittaisi vaikka näihin musiikkiopistoihin, jotka oli siellä paikalla, niin että sinne laittaisi just avointa hakemusta ja muuta. Mua ainakin toi itse tilaisuus niinku innosti tosi paljon työelämään ja tuli semmoinen into oikein, että vitsi kun pääsisi jo niinku työhaastatteluihin ja työhön kiinni. Ja niinku innolla odotan sitä elämänvaihetta kyllä. No kannattaa ensinnäkin aktiivisesti pyytää niitä työnantajia sinne paikan päälle, että nimenomaan ne työpaikat, mitkä sua kiinnostaa, niin niihin ottaa yhteyttä ja sitten tutustua niihin yrityksiin. Vähän ennalta, että tietää vähän sitten kysyäkin, että vähän tuntee sitten sitä. Ne CV:t päivittää ja tuoda mukana. Ja kyllä sitä moni musta työnantajista sanoo, että onpa kiva, että sulla on CV mukana, että tosi hyvä juttu. Se jää kuitenkin sitten heille niin kuin käteen siitä. Ja sitten muutenkin semmoinen niin kuin reipas asenne ja semmoinen kiinnostunut asenne heitä kohta. Että vaikka siellä olisikin joku työnantaja, joka ei just niin kuin ole sitä vaikka toimialaa jotenkin, minkä itse haluaisi niin kuin työllistyä, niin sitten että on kuitenkin silleen kiinnostunut lähtökohtaisesti sitä toisesta ihmisestä ja näin. Musta ainakin oli kiva se, kun yhdessä niistä tai yksi työnantaja kertoi just, että mitä odotuksia heillä on työntekijää kohtaan, niin se oli tosi kiva, että se oli semmoinen aika informatiivinenkin se hänen niin kuin osuus siinä, että kun kierrettiin niissä ryhmissä. Ja ehkä silleen tietysti työnantajienkin, että vähän on hajua, että ketä sinne on tulossa, että minkä alan opiskelijoita on tulossa mahdollisesti. Ja semmoista tietysti, jos saapii ennakkoon tietoa, niin helpompi heidänkin ajatella sitten, että minkälaisia juttuja kannattaa just vaikka musiikkipedagogille sitten esitellä siellä. Kuitenkin siinä tilanteessa sitten antaa myös aikaa opiskelijoille kysyä ja ettei käytä sitä koko aikaa, vaan itse puhuu. Kyllä, ja musta tuntuu ainakin, että meillä se meni ihan tosi nopeasti se aika. Musta muutenkin tämä Work Smart, niin kyllä tästä sai silleen ehkä vähän semmoista itseluottamusta siihen niin kuin työnhakuun jopa. Ehkä on mahdollista päästä sinne töihin jopa.